kyllä mä näkisin, että kyllä perussuomalaisten pitäisi pystyä aika voimakkaasti muuttamaan maahanmuutto-politiikkakysymystä, Eurooppa-kysymyksiä suhteessa nykyisiin kantoihinsa. Kyllä mä niin kuin itse koen myös vähän samalla tapaa kuin tasavallan presidentti Sauli Niinistö erittäin viisaasti toi esiin tämmöisen vähän aktiivisen katteen mallin näihin aikaisempiin kirjoituksiin. Se on kuitenkin tuomioita kiihottamista kohtaan. Myös varapuheenjohtajistossa on myös vastaavan tyyppisiä ihan niin kuin oikeudessa todettuja raiskauksia tehty. Jos ei itse koe, että näissä on mitään ongelmia, niin minä ainakin koen, että yhteistyöllä on aika paljon ongelmia. Jos puhutaan liittyen vaikka asioihin ja moniin muihin asioihin, niin ne on erittäin isoja asioita ja merkitsee paljon. Kyllä pitää pystyä kantamaan vastuun niistä sanoistaan ja pohtimaan myös omia raiskauksia myöhemmin. No, vihreät nyt on korostanut paljon paskaa tässä